Mitkä se viivytkin? No siinä meni aikaa, kun piti tulla autokorjaamon kautta. Taasko? Mitä niin taasko? Esimerkiksi eilen käynyt siellä kertaakaan. Niin ainakaan iltapäivällä. Ja aamupäivällä kävi vain yhden kerran. Ai jaha, että aamupäivällä vain yhden kerran. Kyllä. Jaha. Kato, mulla on ollut ajokortti vasta kuule niin vähän aikaa. Vielä sattuu hirveän usein kuule kaikkea semmoista pientä. Aivan. Mikä nyt kenenkin mielestä on pientä? No, mitähän pientä sitä mahtoi tänä autosta löytyä? No se on aivan käsittämätöntä. Minun autossa vuotaa bensasäiliö. Vuotaa bensasäiliö? Kuule, ei se voi vuotaa, kun se auto on aivan uusi. No, sehän tässä aivan käsittämätöntä onkin. Siis loritseeko bensa mukaan niin kuin maahan saakka? Ei, no niin. Ei ollenkaan. Mistä se rouva tietää sitten, että tankki vuotaa? No näkehän sen bensamittarista. Heti kun sillä autolla ajaa vähän aikaa, niin näkee aivan selvästi bensamittarin viisari alkaa liikkua. Eli jostakinhan se säiliö vuotaa silloin. Ei voi olla totta. Tankki vuotaa. Kuule, hei. Siis kukaan ei voi olla noin tyhmä. Ai ei vai? Ei, no ei. Kuule, hei. Eikö ne kuule sillä, odotan nyt ihan alusta. Eikö ne kuule sillä autokoulussa selostanut, että kun auto kulkee, niin se auto sanoo, että hurru, hurru, hurru. Pysytkö mukana? Kyllä. Hyvä, no niin. Ja sitten tässä autossa on semmoinen moottori, joka saa niin kuin sen auton kulkemaan. No, nythän kuitenkin tämä moottori tarvitsee bensiiniä ja se imee sitä bensasäiliöstä näin. Pysytkö vielä mukana? Hyvä, no niin. Tämä moottori siis imee tankista bensiiniä eikä tankki suinkaan vuoda. Näin on. Ymmärrätkö? Ymmärrän. Minä ymmärrän erittäin hyvin tuon alakoulutason selostuksen, mutta sinä et näkyjään enää ymmärtävän. Kuule, kun minä tiedän autosta kaiken. Aijaa! No ala selittää sitten. Siis mitä selittää? No se bensasäiliön vuotoilmiö. Tajua, että ei se tankki vuoda, vaan se moottori ottaa sen bensiinin sieltä. Niin siis kyllä minä ymmärrän, jos ajaessa tankki tyhjenee. Mutta kun minun autolla ajettaessa tankki ei sunkaan tyhjene, vaan se täyttyy. Tätä. Sä oot kuule oikein sellainen tätättelymaailmanmestari. Kuuntele nyt, niin ei tarvitse sitten tätätellä taas. Siis kun minä lähden ajamaan, niin se tankki alkaa hiljalleen täyttyä. Eli jostakin se säiliö vuotaa. Kuule, jos tankki alkaa täyttyä, niin eikä se ainakaan silloin vuoda. No mutta sehän vuotaa sisäänpäin, idiootti. Siis tätä se mun uneeni tiesi, kun minä menin sinun kanssa naimisiin. Mutta eihän nyt osannut arvata, että mies on pelkkä tähtä. Siis tankki vaan yksinkertaisesti vuotaa sisälle päin. Niin juuri. Just. Sinne tankin sisälle vuotaa jostakin bensaa, koska se alkaa ajaessa täyttyä. Kuule, miten sinä nyt mahdat selittää tämän tankin täyttymisilmiön? Ai minäkö selittää? Niin. Sinähän se autoista kaiken tiedät. Ja minä kysyn nyt sinulta, että alas selittää. Kuule. Täytyypä sanoa, että enpäs tiedä. Enpäs kuule todellakaan tällä kertaa tiedä tätä juttua. Vai niin. Kun ensimmäisen kerran kysyy autosta, tai pikkusenkin vaikeampaa, niin sitten ei enää tiedetä yhtään mitään. Sano, Eliksa, että mistä sinä päättelet niin, että se tankki alkaa jäässä täyttyä? No bensamittarista. Se viisari alkaa nousta. No ei sulle ehkä ole mahdollisesti jolahtanut mieleen, että se mittari voi olla vaikka virallinen. No kun juolahti. Siksi mä olin siellä autokorjaamolla ja ne tutki kaikki mittarit. Ja ne teki muuten huolellista työtä, se maksoi yli tonnin. Ja sitten ne sanoi, että kaikki mittarit on aivan kunnossa. Kuule, hei. Mitä mittaria sinä mahdoit katsoa? Pensamittaria. Siellä kojelaudan oikeassa yläkulmassa. Kojelaudan oikeassa yläkulmassa sattuu olemaan moottorin lämpömittari. Ja totta kai lämpömittarin viisari nousee, kun ajetaan. Just niin. Ja mittarien tarjous maksaa 1000 markkaa. Aivan oikein. Just joo. Ei voi olla totta. No se on hyvä, kun selvisi. Ilman, koska minulla on ollutkin ajokortti niin vähän aikaa.